Moikka, onko se ikinä kuullut Ashley Markista? Se on tosi hauska peli ja sitä voi pelata. Ja siinä voi tappaa pelaajia. No, kuitenkin mennään pelaa sitä. No okei, otetaanko vaikka... Mä otan patientin. Otan tuon. Joo. Okei, mä saan sen daily-jutun. Mitä mä saan? Ei, 2 XP. Okei, siis mitäs? No mä voin tonne huoneeseen. Siui! Mitäs seuraavaksi? Joo. Ootas toi Game Pass, joo. Okei, ei mulla ollut siellä. Okei. Pitäisikö heittää mulla ton cocktail? Heitin. Ei. Ai, se sattuu. Ai. Mikä toi lens, bro? Kuole, ei, kuole. Miksi tää ei kuole? Älä tapaa sitä, ei. Mä tapan sen. Oi, mitä? Miten sä oot ihan häkker? Mitä? Toi on häkker. Siis toi oli ihan häkker. Miten se voi tappaa noin hyvin? Lol. Ok, mitä seuraavaksi? Miksi se vartija on niinku tolleen? Hei, mitä sä teet? Pitää heitä mulla ton koktaili. Ai! Taas sun itse. Voi vitsi. Joo. Johonkin hittaa se. Johonkin hittaa mulla ton koktaili. Okei. Se guardi jahtaa mua äkkiä. Ei, älä tapa, ei, älä, meni boksiin, voi vitsi. Pitää ottaa joku 10 sekkaa täällä, hitsi, no, oot. 4, 3, 2, 1, 0, jes, mä pääsin. Joo. Mulla on niinku ton verran kolikoit. Ja joo. Mitä tekisin? Mä käyn katsoa toi Shoppii. Onko siellä mitään? Ei kyllä oo. Joo. Oi mikä? Mitä vittua? Siis mitä tuossa äsken tapahtui? Siis mitä vitsiä? Kun räjäytti. Mulla on aika vähän HP:tä. No. Mä menen soittaa. Ehkä soittaa pianoa kohta. Okei. En oo tuff. Noniin. Lol. Bro, mä en osaa soittaa pianoa oikein. Lol, pitäisikö tehdä joku källi? Okei, mennään äkkiä. Mennään täältä. Tuossa on vartija, okei. Mitä? Okei, päästiin. Hyvä. Yes. Okei.
Mitä täällä tapahtuu? Okei. Okay. Mikä vaan tanssillekin tuon vieressä? Dani. Tanssiko teidän mukana? Tanssi. Okei, mitä pomboa, Ella? Mitä pomboa? Mitä vittu? Okei, nyt mennään Joo. Äijää, mitä pomboa mä teen? Okei, tässä varmaan olisi ollut se Asylum Life-video ja joo. Moikka!